Moikka kaikki! Moikka kaikki! Tänään mä kuvaan tämmösen Real vs Fake. Ja mulla on täällä nyt tuotteet. Mä kävin ne just äsken ostamassa. Niin mennään videoon. Otetaan ekaksi vaikka nämä. Elikkä ekaksi marssit. Näin. Otat tää vaikka tää. Näistä. Eli tässä on mun pikkusisko ja se on täällä nyt vieraana. Hyi. Nam. Sitten sulle. Ei. Tää on sulle vielä. On. Ei. Sun tää maistaa sitä. Ei oo Julia. Koska pitää omilla lauseilla. Mutta tämä on. Ei se on mun. Tämä on sun. Mutta tää, mitä Julia nyt syö, niin on parempaa. Niin. Elikkä tämä on oikea. Missä ei ole mitään. Ja kumpi susta on Julia? Tämä vai tämä? Hyvä. Okei. Katsotaan. Oliko Julia maista? Sun pitää maistaa sitä eka, ennen kuin sä voit arvioida. Ja niin. Kumpi on parempaa? Tämä. Okei. Katsotaan. Tää on mun vastaus. Ja sitten tää on sun vastaus. Kato siellä. Tää oli oikea. Ja tää on sitten feikki. Elikkä mä sain nyt 1 pisteen. Se on tää silti loppuun. 1 piste mulle, jos... Ja meillä on 8 tuotetta. Mikä sitten otetaan? Vaikka Missä on mä otan tän. Älä ota. Vielä. Tää puuttuu toinen suklaa. Ota hetki. Joo. Hei! Minä olen Julia. Joo. Tässä on toiset suklaat. Kummat sä haluat? Mä otan tän. Okei. Ja hasselipähkinä. Sitten. Mitä sä sanoit? Nää on hasselipähkinä. Noniin. Meillä on nää väärinpäin. Hei, nyt syöt nopeasti. Mä maistan jo. Joo. Ai. Tuonne sattuu nyt. Hampaasiin sattuu. Niin. Nyt mä syön. Tää oli hirveän kovaa. Tässä ei oo pähkinää melkein ollenkaan kattavaa. On sun. Niin on. Hei, se on mun, älä syystä. Mutta ehkä tää on se Karl Fatserin, koska yleensä Karl Fatserit on niin. Tää on oikean. Ai onks tää susta oikein? On. Sun pitää maistaa vielä tätä. Koska Karl Fatser on pienempää. Laita tohon. En laita. Sä otat sen tuossa pienempää ja kovempaa, niin toi on se. Oikein. Syö. Mitä siinä on? Mitä juua? Elikkä tää lauttonen on oikee, vaikka tää on pahaa. Ei tää oikee. Ei kun ei vielä tiedetä. Sun pitää muistaa tätä. Okei, tää on tästä lautaselta. Anna mullekin.
Eikö nimen saa juo samassa peleissä? Juo sama pelejä. Ja niin, maista. Ja tää on paljon suolaisempi. Au. Mitä sanot? Kumpi on parempaa? Tämä on oikein. Kumpi Julia susta on oikein? Okei, tää on mustakin oikein. Katsotaan Julia. Oikea. Väärä. Mutta toi väärä oli parempaa kuin oikea. Mä ei tiedä miksi. Sä saat aina pisteitä paljon. No kun säkin sait yhden pisteen nyt. No niin, otetaan seuraavaksi. Säkin sait yhden pisteen. Nämä, no jäskö oli suklaata ja nämä on sitten Mars. Eikö, ne on Twixejä. Kait. No kait, en tiedä. Hyi. Mä saan chiliä. Ei ole. Hyi. Maista. Mä maistan kohta. Sulla on tossa. Maista Julia, älä. Mä Se ei ole pakko syödä sitä loppuun. Ne on Twixejä. Mikä on oikee? Ei me tiedä. Mä oon maistanut niitä kumpiakin. Tätä väärää ja oikeaa. Väärä! Niin tätä feikkiä ja oikeaa. Julia. Älä. Kuuluuko tuohon? Älä oo. Aika hyvä. Mä syön nää sitten. Onko tää oikea? Se on väärä. Kun mä sautit. Kumpi oli susta parempi? Okei, sä et sanonut pistettä, kun se oli väärä ja tää on oikea ja mä sanoin tää. Juli, sä voit saada vielä. Mulla on nyt 3 ja sulla on... 1. Ei kun, niin 1. Oisit sanonut vähän äskeiselle, että oikea. Sitten tulee purkat. Julia, eikö nyt pelistä suuttuu? Joo. Mulle tää. Laita tääkin. Elikkä Jenkki vs. Pirkka. Mäkin haluan maistaa aika tänne. Hyi! Tää nielosta. Se tulista. Hyi. Yäk. Hyi vittu. Mä maistan. Naista. Hyi. Olipa yhtä pahaa. Hyi. Ja nää on professional. Kummatko on sitten vääliä? Tämä on oikee. Nää sanon. Kumman sä sanot? Kumpi oli? Oikea. Ei, kumman sä sanot, että kumpi oli parempaa? Ei kumpikaan. Pitää sanoa toinen. Vaikka Musta ehkä tää. Musta ehkä tää. Se on tää. Ja tämä. Onks susta tää? On. Kato. Tää on oikee. Se on väärä. Sä Mä sanoit tän, Julia. en saanut pistettä. Sä sait pisteen, sä sanoit tän. Ja siis peli päättyi tälleen, että minä voitin, koska Julia sai 2, mä sain 4. Miksi mä aina? Miksi sulle? Julia suuttuu pelistä, niin me ehkä lopetetaan tää video tähän. Ja Heippa! nähdään ensi videossa. Moi moi!